Jos Britannia eroaisi Euroopan unionista, suuri epävarmuus tietenkin laskeutuisi Euroopan ylle ja sillä olisi taloudellisia tai poliittisia vaikutuksia mahdollisesti. Eli talouden kannalta olisi epävarma, minkälaisia sopimuksia EU Britannian kanssa voisi neuvotella ja tällä olisi myöskin vaikutuksia siis Suomen asemaan. Ja tuntuisi siltä, että EU-maiden olisi ehkä hankala antaa enää suuria myönnityksiä tämän EI ei äänen jälkeen Britannialle, joten se saattaisi tosiaan hankaloittaa nyt taloudellisia suhteita. Poliittiselta kannalta katsottuna EUn vaikutusvalta maailmantasolla saattaisi vähentyä, koska iso jäsenmaa lähtisi pois. Ja toisaalta jos sisäistä kehitystä katsotaan, niin periaatteessa Saksalta ja Ranskalta putoaisi tämmöinen vastavoima pois ja se saattaisi sitten muuttaa, muuttaa tätä EUn sisäistäkin tilannetta. Se voisi jossain määrin lisätä ehkä tämmöisen liittovaltio kehityksen etenemistä, koska juuri tämän vastavoiman puutteen takia Britannia siis ehdottomasti vastustaa tämmöistä liittovaltiokehitystä. Se saattaisi myös avata muille maille mahdollisuuden tai tavoitteen alkaa neuvottelemaan uudelleen omia jäsenehtojaan. Eli sillä saattaa olla, olla isoja vaikutuksia, mutta tietenkin tässä on niin monta asiaa vielä siinä välissä, että on hyvin epävarmaa ja hankalaakin arvioida niitä mahdollisia vaikutuksia niin kuin silleen kovinkaan syvällisesti.